No niin, rakkaat ystävät. Nykyään tosiaan seurakunnan tilaisuudetkin alkaa sanalla no niin. Olen huomannut, että itse käytän sitä paljon. Oikein paljon tervetuloa tänne Israel-tilaisuuteen. Ja tänäänhän meillä on oikein kiva tilaisuus tulossa, koska meillä on paljon vieraita. Elikkä tervetuloa sinä. Sinä olet tänään tullut meidän tänne spesiaalipaikkaan. Jotkut sanoivat, että on viimeksi käynyt täällä jossain häissä tai juhlissa. Niin me voidaan tänään kanssa pitää juhlat täällä näin, koska me ollaan tullut koolle Jeesuksen nimessä Israel-teemaan. Ja meitä on täällä monen kirjava joukko. Meillä on puhujana tänään Pekka Sartola. Tervetuloa. Hänen vaimonsa on myös tuolla sitten vielä, jos tekee mieli ostaa kirjoja, kortteja, niin tuolla pöydän takana. Tervetuloa myös sinne. Ja sitten meillä on täällä musiikkiduo Ulla ja Pete Ronkainen. Tervetuloa. Ja me huomataan, että tosiaan tämä on vähän erityislaatuinen tilaisuus ja täällä on, täytyy vielä mainita, niin Katriina ja Tommi Ojamo touhuille täällä takana hääräilleet järjestämässä näin upeat puitteet ja tilaisuuden meille kaikille, joten kiitos Tommille. Sitten me ei haluta unohtaa, että täällä on tilaisuuden jälkeen ilmoittautuneille sapattiateria ja siellä on myös kokit keittiössä hääräilemässä, joten tervetuloa kokit myös, en tiedä kuuletteko. Yes. Tämä päivä menee nyt sillä lailla, että en vie tästä kauheasti aikaa, mua te kerkeette täällä muutenkin kuuntelemaan ja näkemään, mutta aloitetaan musiikkiosuudella ja sen jälkeen Pekka tulee puhumaan ja sitten vielä lopetellaan musiikilla ja sitten aloitetaan ruokailu niiden kanssa, jotka sinne ruokailuun ovat ilmoittautuneet. Ja päivän aikana myös kerätään kolehti ja siitä menee puolet tuonne Israelissa lähetystyössä olevien mun täytyy katsoa Rantasten perheen tukemiseen. Heillä on tämmöinen sairas lapsi Sara, joka terveydenhuoltokuluihin on mennyt paljon varoja, niin kerätään heidän hyväkseen sitten kolehtiin. Mutta siitä sitten myöhemmin. Nyt hei, rukoillaan tähän alkuun ja siunataan tämä tilaisuus ja pyydetään, että Pyhä Henki oikein liikkuu täällä meidän keskellä ja puhuu meidän sydämiin. Kiitos rakas Jeesus, että sä oot täällä meidän keskellämme tänään sun Pyhä Henkesi kautta. Oikein koskettele meidän sydämiä ja me oikein ollaan tämän tärkeän teeman ympärille kokoonnuttu Israelia. Me tiedetään, että tuo kansa on lähellä sinun sydäntäsi. Se on sun sydämesi syke ja ajan kello meille, Herra. Me pyydetään, että me ymmärretään yksi askel enemmän, hitusen enemmän sinun suunnitelmasti tuon kansan kohdalla, Herra. Me siunataan Israelia. Me toivotaan rauhaa Jerusalemiin ja tuon kansan ylle, Herra. Oikein me pyydetään, että osataan olla valmiita, Herra, ottamaan sut vastaan, kun sinä tulet kuninkaana ja Messiana, Herra, tänne meitä noutamaan taivaan valtakuntaa, Herra. Ja siihen asti, Herra, auta meitä tekemään rauhan työtä ja siunata meidän ympärillä olevia Jeesuksen nimessä. Siunaa tämä tilaisuus ja Pekkaa ja Ullaa ja Pete, Herra. Kaikkia niitä, jotka tänään jakaa ja on äänessä Jeesuksen nimessä. Ja nuo kokitkin, Herra. Anna heillekin siunatut kädet valmistaa meille maittavaa ateria. Jeesuksen nimessä. Aamen. Semmoinen ihan käytännön vinkki tai neuvo, että jos tulee semmoinen tarve käydä vessassa, niin vessat löytyy tuolta ulkoa. Eli tästä pääovista ulos ja sitten tuo rakennus, minkä varmaan kaikki näki kun parkkeeraksi, niin siellä on miehille erikseen ja naisille erikseen sitten vessat. Sieltä löytyy. Ja sitten kun nämä tuolit on vähän tällainen, että osan on vaikea tänne katsoa ja
kuunnella, niin ihan rehellisesti, vaikka kuuluu ikävä ääni, niin käännä se tuoli niin, että ei mene niskat ja selkä jumiin tämän päivän aikana. Ja jos menee niskat jumiin, niin meillä on hyvä hieronta seurakunnassa. Virpiltä voit varata sitten ajan niskahierontaa tämän tilaisuuden jälkeen. Mutta Ulla ja Pete, tervetuloa ja voitte tästä sitten ottaa koppia. Shalom myöskin meidän puolesta. Otetaan tähän noin puolen tunnin laulusetti, oli puhetta hebreaa ja suomea ja ehkä yksi englanninkielinen laulu. Tämä ensimmäinen laulu on juutalaisten tärkein rukous, jonka myös Jeesus meille opetti. Se on ihan täyttä hebreaa. Israel. Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi.
Ja rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi ja kaikesta voimastasi. Ja rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Seuraava laulu on Ruutin laulu, Ruutin ja Noovin tarina Ruutin kirjasta. En jättää sua voi, vaan kuljen kanssasi. En jättää sua voi, luoksesi jää. En jättää sua voi, tahdon tulla mukaan. Sun kanssasi on nyt kotiin. Älä pyydä mua lähtemään, yksin en voi sua jättää. Rangaista mua Herra, jos mä sallisin jonkin meidän erottaa. La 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 la, la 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 la. Rangaistaan mua Herra, jos mä saisin jonkin meidän erottaa. En jättää sua voi, tahdon tulla mukaan. Mä palvelen vain Jumalasi sun. En jättää sua voi, tahdon tulla mukaan. Sun kansasi on nyt kansani mun. Älä pyydä mua lähtemään, yksin en voi sua jättää. Rangaistaan mua Herra, jos mä sallisin jonkin meidän erottaa. La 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 la, rangaistaan mua Herra, jos mä sallisin muun kuin kuoleman erottaa. Psalmin 137 mukaan.
Jos minä unhoitan sinut, Jerusalem, niin unhota sinä minun oikea käteni. Tarttukoon kieleni, suuni lakeen, ellen minä sinua muista. Ellen pidä Jerusalemia ylimpänä ilonani. Yhteislaulu, toki saitte muissakin lauluissa laulaa mukana, mutta samalla uhrilaulu. Tulkaa mukaan. Amen.
teitä tunnetaan. Ne mustat, joita ennen ihtiin, nyt on kuin muutamaa. Ei sanat ihmiskielen, nyt riitä kertomaan. Mä kuinka kiitollisin mielin ja syvän rauhansa. Jerusalem, sä ikuinen, sun kunniasi tahdon laulaa. Jerusalem, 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 sä rauhan ainaisen, sun kunniasi tahdon laulaa. Minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä minulle tulee apu. Apu minulle tulee Herralta, joka on tehnyt taivaan ja maan. Hän ei salli sinun jalkojesi horjua. Sinun varjelijasi ei torpu eikä nuku. Katso, hän, joka Israelia varjelee, ei torpu eikä nuku. Herra on sinun varjelijasi. Herra on suojaava varjosi sinun oikealla puolellasi. Ei polta sinua aurinko päivällä eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinun lähtemisesi.
sai 2 laulua. Ehdottomasti. Tähän seuraavaan voitte tulla jälleen mukaan. Tämä on tuttu laulu, vaikka nyt ei sanoja ole, mutta te kyllä löydätte sitten sieltä ne sanat ihan varmasti muististanne. Aina päivittäin.
viimeinen laulu on tunnettu hebreankielinen laulu, joka on käännetty englanniksi. Ja tämä oikeastaan niin kuin mulle puhuu tänä päivänä tietenkin Jumalan suuruudesta mutta myös siitä, että set your people free, eli että nämä panttivangit pääsisivät vapauteen, niin rukoillaan tämän laulun yhteydessä siitä.
siellä Juhani Aaltonen viimeisenä saksofonissa. Voi kiitos, onpa ihanasti soituu yhteen teidän äänet ja ihanaa päästä Jerusalemin tunnelmiin, mutta myös niin kuin, omalla äidinkielelläänkin osata yhtyä noihin lauluihin. Mutta en halua viedä Pekalta aikaa, niin tervetuloa tänne näin ja säädetään sitten, jos tämä on liian matalalla. Säädetään sitten. Kaksi. Jumalan armoa ja rauhaa teille ystävät ja kiitoksia kun kutsuitte tänne. Se taisi olla Tommin itsepäisyyttä, kun sai minut houkuteltua tänne, vaikka olen tässä viime vuosien tai viimeisen vuoden aikana pyrkinyt pikemminkin vähentämään näitä tilaisuuksia kuin lisäämään niitä. Kun tuo TV-työ on tuppannut viemään tavattoman paljon aikaa. Mutta täällä on ilo olla, on tavattoman kaunis miljö, vastaanottavainen yleisö ja aivan upeaa tuo Ollan ja Peten esiintyminen, hyvin sykähdyttäviä lauluja, jossa oli henki mukana. Nyt mä katselen suoraan tätä mikrofonia. Lasken vähän alaspäin, niin näen paremmin teidät siellä. Olen Turun vapaa-seurakunnan pastori, varmastikin eläkkeellä, niin kuin kaikki ymmärtää. Olemme vaimoni kanssa olleet yli 5 vuosikymmentä tuon seurakunnan jäseniä. Nyt viimeiset 3 vuosikymmentä olen pääsääntöisesti, olemme kiertäneet ympäri Suomea, Ruotsia, Baltian maita, Espanjaa, pitämässä esille tätä Israelin asiaa, jonka Jumala jostain kumman syystä noin 3 vuosikymmentä sitten laski sydämelleni. Ei huomannut kysyä mielipidettäni, olisiko kiinnostunut tästä Israelista. Hän vain yksinkertaisesti otti niskasta kiinni, käänsi ja antoi pikkusia potkuja sitten takamuksiin, että tätä tietä sinä kuljete, näistä asioista nyt sitten puhut. Ja hän on ihmeellisesti siunannut, johdattanut, avannut ovia aivan käsittämättömiin paikkoihin. Olen saanut käydä eduskunnassa puhumassa, olen saanut puhua suurlähettiläille asioista. Ja hienoa todellakin, että kuitenkin tämä meidän valtayleisö on sentään vielä Israel rakasta, eli meiltä kotimaasta löytyy ihmisiä, jotka ymmärtävät asiat Jumalan tahdon mukaisesti ja siis raamatullisesti. Olen kirjoittanut 30 kirjaa tuolta alueelta, sen eri puolilta. Osa niistä on fiktioita, tällaisia hengellisiä jännitysromaaneja, joista löytyy kuitenkin sisältö, johdatus aina pääaiheeseen sekä Israel-asiaan että evankeliumiin, joka kuitenkin on tämä minunkin sydämeni ykkösaihe. Olen 14 vuotta julkaissut myöskin kuukausittain ilmestyvää nettilehteä ajankohtaisuutiset Aktion, jossa valaisin aina kunkin kuukauden, edellisen kuukauden tapahtumia huomattavasti pintaa syvemmältä ja useimmiten aivan toisella merkityksellä ja sisällöllä kuin mitä me saamme sekä kuulla televisiosta, radiosta ja katsella meidän lehdistöstämme. Mun täytyy sanoa, että meidän mediamme ei ansaitse arvosanalla 1–10 kovinkaan suurta numeroa objektiivisessa suhtautumisessaan Lähi-idän ja Israelin asioihin. Itse minulla on tavattoman hyvät lähteet niin sinne kuin suuriin tiedustelupalveluihin, joista myös on aineistoa. Ja ne ihmiset, ne ovat analyyttisesti paljon rehellisempiä ja niitä ei vaivaa poliittiset ongelmat, niin kuin meidän poliitikkojamme tuppaa vaivaamaan. Eräs kansanedustaja ystäväni sanoi minulle hyvin osuvasti,
olin viime syksynä siellä eduskunnassa puhumassa, niin ihmettelin vähän tätä, että miten te yleensäkin, ette sitten ole kiinnostunut tosiasioista. Mä olen lähettänyt teille faktaviestejä, tätä lehteäni ja informaatiota pitänyt esillä monen kanssa, niin hän sanoi mulle näin, katos Pekka, asia on sillä tavalla, että eduskunnassa kansanedustaja se ei pelkää poliisia eikä se pelkää oikein Jumalaakaan, se pelkää vain äänestäjiä. Ja tämä näyttää olevan valitettava tosiasia, että poliitikko katselee aina vaan, että mitä minun äänestäjäni mahtavat sanoa, jos minä poikkean yleisestä mielipiteestä, vaikka tietäisinkin sen olevan oikein. Mulla on annettu 50 minuuttia aikaa ja minun pitäisi kertoa teille koko Lähi-idän problematiikka. Mulla on ranskalaisia viivoja tässä. Olen laittanut 15 kappaletta ja normaalisti kukin niistä veisi aikaa käsitellä noin puoli tuntia. Eli minun täytyy jollain tavalla pyrkiä tiivistämään tätä valtavaa tiedon tulvaa määrää, jota te varmasti kaikki janoatte kuulla, missä ajassa mennään ja mitä siellä nyt tapahtuu ja ennen muuta, että mikä on tämän hetken Israelin tilanne. Pakko aloittaa tuosta Gazasta, josta me olemme saaneet viime aikoina kaikkein eniten väärää informaatiota. On ikävää, että meidän mediamme ja myöskin Yhdistyneet kansakunnat julkaisee aivan suoraan sitä informaatiota, mitä Hamasin tietotoimisto eli terveysministeriö lähettää tuolta alueelta ja jota sitten on pidettävä oikeana. Ja kun Hamas lähettää jotain, niin Hamas tiedottaa, ja kun Israel ilmoittaa omia näkemyksiään, niin se väittää. Eli tässä on tällainen jo informatiivinen, sanoisinko vastakkainasettelu jo kahdessa pienessä sanassa. Tosiasia on, että siellä ei ole kuollut sellaista määrää ihmisiä, vähentäkää heti puolet pois. Ei se ole Israel tee suinkaan kansanmurhaa näännyttämällä lapsia nälkään. Se on täysin virheellinen käsitys ja väärä väite. Seuraavassa tuossa Aktuaalius-lehdessäni julkaisen 600 kuvaa, jotka ovat manipuloituja kuvaamaan eri tilanteita, joissa on nälkiintyneitä lapsia, jotka ovat sairaita aivan jostain muusta syystä kuin ruoan puutteesta. Heitä näytetään esimerkkeinä, että näin Israel suorittaa siellä kansanmurhaa lapsia vastaan. Se on järkyttävää, miten media on mennyt tällaiseen mukaan, mutta se ilmeisen hyvin myy. Ja nyt kun Israelista on tullut tällainen koko maailman yhteinen sylkykuppi, niin siihen on hyvä sitten pistää kaikki tilalle menneestä sadosta ja huonosta säästä alkaen kaikki mahdollinen mukaan. Ja tämä on valitettava tosiasia. Tähän liittyy tietysti automaattisesti kumajainen. Mitä Gazassa on tapahtunut vajaan 2 vuoden aikana, on oma lukunsa. Israel on lähtenyt etsimään sieltä vapaaksi kansalaisiaan, etsimään ja rankaisemaan niitä, jotka ovat syyllisiä. Ja nyt tämä asetelma on sellaisena nyt kääntynyt päinvastaiseksi. Hamas on tällä hetkellä uhri ja Israel on syyllinen miehittäjä, joka rankaisee, suorittaa kaikkia hirmutekoja. Jostain kumman syystä tähän samaan yhteyteen on nyt liitetty Palestiinan tunnustaminen, ilmiö, joka ei pitäisi olla mitään syy-yhteyttä Gazan tapahtumiin. Vuonna 2005 noin vuoden mittaisen niin sanotun tiekartta-ohjelman mukaisesti Israel luovutti Gazan alueen palestiinalaishallinnolle, siis Palestiinan itsehallinnolle, vastineeksi rauhaa vastaan. Kului hieman runsas vuosi, alueelle järjestettiin vaalit, Hamas voitti vaalit, ajoi tämän PLOn pois Gazasta, otti sen haltuunsa ja sen jälkeen sieltä on lennellyt raketteja 15-20 000 kappaleen vauhdilla ja ollut 500 erilaisia sotia. Nyt kun tämä on eskaloitunut tähän kriisiin, josta me kaikki olemme saaneet lukea, kuulla ja nähdä, nyt yhtäkkiä on otettukin ilmiö mukaan Palestiinan valtion tunnustaminen, aivan kuin se länsirannalla edelleen toimiva itsehallintoryhmittymä ansaitsisi nyt oman valtion siksi vain, että Israel rankaisee Hamasia Gazassa.
En ole löytänyt tähän tällaista yhtäläisyysmerkkiä, miksi näin täytyy toimia ja miksi tällainen yhtäkkinen tunnustamiskiima, anteeksi, että käytän tällaista sanaa, on yhtäkkiä rojahtanut liekkeihin. Näillä asioilla ei todellakaan ole mitään syy-yhteyttä keskenään. Mutta todetaan, että Israel on kuitenkin miehittäjä, joka miehittää palestiinalaisille kuuluvaa aluetta. Ja siksi palestiinalaiset ansaitsevat nyt kuulemasta oman valtion. Lähetin eilen valtioneuvostolle ja puolelle tusinalle kansanedustajia sekä muutamille ehkä kymmenkunnalle päättäjiä Suomessa YK on oman määritelmän sekä miehityksestä että Palestiinan tunnustamisen liittyvistä asioista. Yhdistyneiden kansakuntien omilta sivuilta löytyy määritelmä, mitä on miehitys. Miehitys on tiivistäen kahden virallisen valtion välinen asia, jotka on siis kummallakin on YK on tunnustama valtiollinen oikeus, määritellyt rajat, hallinto ja kaikki mikä valtioon yleensäkin liittyy. Jo pelkästään tuo ensimmäinen lause, tai toinen lause tuossa ohjelmajulistuksessa toteaa olevan täysin mahdotonta, että Israel voi miehittää tuota aluetta. Sillä alueella on vain yksi virallisesti tunnustettu valtio. Palestiina ei ole valtio, sitä ei ole käsitelty YK:n turvallisuusneuvostossa, eikä sen jälkeisessä prosessissa saanut YK:n yleiskokouksen leimasinta, jonka mukaan se sitten tunnustettaisiin valtioksi. On siis olemassa vain yksi valtio, joka ei voi miehittää itseään. Näin tiivistään tämä asia. Silti Israelista käytetään sana miehittäjä. Tämä on ennen muuta palestiinalaisten lanseeraama asia ja terminologia. En tiedä paljonko siitä tulee valtioneuvostosta palautetta jonkun verran todennäköisesti. Olen lähestynyt myös presidenttiä, pyytänyt häneltä audienssia viime syksystä lähtien. Hän ei ole kiinnostunut, hänellä ei ole aikaa, hänellä on hirveä kiire, kun hänen täytyy lentää paikasta toiseen, käydä olemassa golfia Trumpin kanssa ja hoitaa koko maailman asiat. Ei tietenkään hänellä ole aikaa tällaiseen vähäpätöiseen asiaan, mutta hänen tavoitteensa on kuitenkin tunnustaa Palestiina niin pian kuin mahdollista. Ja sitten hän erässä lausumassa totesi, että pian ei ole ehkä Palestiina, jonka voisi tunnustaa. Voi kauheata. Meillä on siis tällainen tavoite. No onneksi nyt tällä hetkellä ainakaan meidän hallituksemme ei ole lähdössä tuohon linjaan mukaan. Tuo Gaza sellaisena on varmasti herättänyt monelle raamatullisia kysymyksiä. Onko Raamatussa mainittu jotakin Gazasta, jotain erityistä, joka viittaisi esimerkiksi nykytilanteeseen? Profeetta Aamos mainitsee, että minä lähetän tulen Gazan muureille. Jeremia 25 mainitsee koko Gazasta ja tuosta alueesta, että siihen kohdistuvat Jumalan vihan maljat. Jeremia 47 mainitsee, että Gaza tulee paljaaksi. Termi, jota suomalainen käännös on, Gaza tulee kaljuksi. Enkä oikein usko, että se soveltuu tähän tukkailmiöön tai puuttumisilmiöön pikemminkin autioksi. Joten nämä elementit sopivat erinomaisen hyvin kyllä tähänkin tilanteeseen. Se ei silti oikeutta meidän vetämään niin nopeita johtopäätöksiä, että me olisimme jo noissa lopunajoissa, joihin myöskin Jumalan vihan maljat liittyvät. Mutta vauhdilla olemme menossa toki kohti niitä. Kahden valtion malli, tämä johon tämä Palestiinan tunnustaminen myöskin liittyy, se on jotenkin ollut minulla tässä viime vuosikymmenien aikana tällainen, jos mä sanoisin, punainen vaate, koska siihen liittyy juuri tämä virallinen maininta ja väitteet ja toteamiset, millä perusteilla yleensäkin voidaan tunnustaa valtio. Ja koska YK on se, joka tunnustaa valtiot, YK ei ole päässyt näissä asioissa eteenpäin laisinkaan, johtuen Yhdysvaltojen toistaiseksi voimakkaasta vastustuksesta, niin vielä meillä ei ole siellä mallia, joka voisi antaa aiheen puhua kahden valtion mallista jonain todellisena
toteuttamiskelpoisena mahdollisuutena. Palestiinalaiset eivät täytä mitään kansalliseen valtioon liittyviä tällaisia yleistä terminologiaa. Montevideon sopimus määrittelee erittäin selvästi, millainen ryhmittymä voidaan joskus julistaa valtioksi. Jos Lähi-idästä hakisi sellaisia, niin Kurdistan olisi paljon tehokkaampi yksikkö jo muodostua omaksi valtioksi. Siitä ei pidetä mitään meteliä ja moni muukin tällainen kansallinen ryhmittymä, joka tavoittelee itsenäisyyttään. Mutta jostain syystä, että Palestiina sellaisenaan on noussut niin tällaiseksi lellipojaksi, lempilapseksi kansainväliselle yhteisölle, se pitää saada ja sen jälkeen tulee rauha Lähi-itään. No, rauhaa Lähi-itään ja Palestiinan tunnustaminen ei tule tuomaan, eikä sen mahdollinen perustaminen senkään vertellä. Tosiasia on, jos nyt tapahtuisi sellainen ihme, että Palestiina tunnustettaisiin valtioksi, niin se joutuisi ilman muuta tällaisen valtiostatuksen alla saamaan itselleen oikeuden määritellä omasta politiikastaan ja sen omaan peruskirjaan, palestiinalaishallinnon peruskirjaan, on heidän perustavoitteekseen kirjattu juutalaisvaltion hävittäminen Lähi-idästä aseellisin keinoin. Se on heillä ollut jo yli 50 vuotta tavoitteena, ja eikä se ole sieltä mihinkään poistunut. Ja silti nämä kaikki asiat huomioiden ja tiedostaen maailma haluaa sinne perustettavan palestiinalaisvaltion. Itse kun katselen asioita pappina ja pastorina ja tietenkin hengellisen näköalan ymmärtävänä, niin näen tässä selvästi uskontojen välisen taistelun. Taistelun ihmisten sieluista, taistelun Jumalan tahdon ilmaisemisen toteuttamisesta ja sitä tahtoa vastustavien ryhmien toiminnasta. Tässä kun me katselemme asiaa vastaan, Raamattu vastaan Korani, eli islam vastaan kristinusko ja juutalaisuus, me voimme ymmärtää tätä kokonaisuutta paljon selvemmin. Nyt viimeinen uutinen, sanoisinko tällainen polttava uutinen, tapahtui viime torstaina, siis kolme päivää sitten, kun Israelin valtiovarainministeri Bezalel Smotrich ilmoitti, että Israelin hallitus tulee rakentamaan 3401 asuntoa itäisen Jerusalemin ja Maale-Adumin kaupungin välille. Tämä on tavattoman merkittävä asia, jotka olette käyneet siellä, jos te näette tuon alueen kartan silmillä, niin te ymmärrätte, että tuo alueen toteuttaminen, aiheen toteuttaminen, se tyrmää lopullisesti teoreettisenkin mahdollisuuden itsenäisen Palestiinan valtion muodostumisesta. Se rajaa tukkii kokonaan sen kapean käytävän, joka olisi mahdollistanut Jordanian ja Samarian tai niin kuin se sanoo, Länsirannan ja Hebronin alueen yhdistämisen keskenään. Ja nyt se on käytännössä katsoen tulee olemaan mahdotonta, jos ja kun aikanaan myös Israelin hallitus tuon liikkeen hyväksyy. No se on tietenkin saanut maailman päättäjät takajaloilleen ja edelleen nostetuksi esille tuon ajatuksen juutalaisvaltiosta Palestiinan miehittäjänä, joka, niin kuin totesin jo, on ajatuksenakin mahdoton. Mutta Israel on kuitenkin todennäköisemmin tulossa tekemään tuon liikkeen ennen mitä myöhemmin, ja siinä näyttää olevan ainakin Trumpin periaatteellinen suostumus, jota tietenkin Israel sitten edellyttää, jos se aikoo tuon virallistaa. Trump, vaikka hänestä nyt voidaan olla aika monta eri mieltä ja ihan perustellustikin voidaan olla monta mieltä, niin hän on kuitenkin Israelin vankka ystävä. Se, että miten hän toimii Ukrainan asian kanssa, niin
Uskon pikemminkin, että se on osa sitä suurta Jumalan suunnitelmaa, johon myös liittyy Euroopan liittovaltio aikanaan, liittyy asetelmat Hoogin sodasta ja monesta muusta tällaista vielä toteutumattomasta profetaalisesta kokonaisuudesta. Tapahtuu täällä maassa, ajassa mitä tahansa, niin se tapahtuu Jumalan sallimuksella. On aina hyvä muistaa, vaikka me emme tykkää näistä asioista, vaikka me katsomme, että Trump on tehnyt möhlinyt tuon Putinin kanssa tuon sopimuksen aivan päälaelleen, niin se on kuitenkin tapahtunut Jumalan sallimissa puitteissa. Silloin vihollinenkin on alisteinen Jumalan tahdolle, ja se on alisteinen vielä Jumalan toteutumattomille profetioille ja suunnitelmille, joihin myöskin Eurooppa liittyy, johon liittyy Venäjä, aikanaan ja monet muut asiat. Näitä koko asioita täytyy pyrkiä ja pystyä tarkastelemaan suurena kokonaisuutena. Meillä Suomen Sionissa ja kristityissä piireissä meillä on sellainen taipumus ottaa joku pieni yksittäinen tapahtuma, rakentaa siitä valtava pyramidi ja todeta, että nyt ollaan sitten jo viimeistään maailmanlopun tunnelmissa. Vaikka Raamatussa on vielä noin 150 toteutumatonta profetiaa, siis Jumalan ennalta kirjoituttamaa historiallista tapahtumaa, jotka eivät ole vielä toteutuneet. Ja pelkästään Lähi-idästäkin me löydämme niitä erittäin monia sellaisia, joiden toteutuminen on väistämätöntä ennen kuin voidaan puhua lopun aikojen tapahtumista. Siksi itse olen pyrkinyt aina tarkastelemaan suurta kokonaiskuvaa ja sijoittamaan siihen sitten tietyt tapahtumat, jolloin on, etten sanoisi, paljon turvallisempi nukkua mieleltään levollisemmin kuin ajatella, että huomenna on sitten viimeistään se maailmanlopun ensimmäinen päivä. Niin kuin netti nykyään puolella on erilaista profetiaa näyttää olevan. Palestiinalaisilla ja islamilla heillä on myöskin oma eskatologiansa. Me yleensä tarkastelemme eskatologiaa raamatullisesti lopun aikojen tapahtumasarjana, ilmoituksina siitä, milloin Jeesus tulee, milloin seurakunta otetaan ylös, milloin rakennetaan 3. temppeli ja milloin alkaa Googin sota ja niin edelleen. Nämä kaikki asiat ovat sellaisia yksittäisiä, joihin useimmiten tartutaan kiinni ilman kokonaiskuvan ymmärtämistä. Ja kun me haluamme jollain tavalla, tai meidän tulisi ymmärtää tuota islamilaista kiihkoa, joka kohdistuu tuohon alueeseen ja ennen muuta Jerusalemiin, niin meidän tulee ymmärtää heidän näkemyksensä, mihin ne perustelevat asiansa, tavoitteensa ja mitä he todellakin itse odottavat tulevaisuudelta. Me varmasti kaikki odotamme, että Jeesus tulee takaisin. Onko joku, joka ei odota hänen paluutaan, voit nostaa kätesi. Eli ei noussut yhtään ketään. Ja jos me olisin muslimijulistaja, imaami, ja kysyin, ja te olisitte muslimia, ja me kysyisin teiltä, kuinka moni teistä odottaa al-Mahdin paluuta, niin jokainen nostaisi molemmat kätensä, jotka pystyy. Siis heidän oma eskatologiansa oppi lopun ajoista määrittelee heidän suhtautumisensa niin sanottuun Palestiinaan, ennen muuta Jerusalemiin. Mahdi on heidän tällainen messiaaninen hahmonsa. Hän on, sana merkitsee, oikeaan johdettu. Ja hänen tavoitteensa on valvoittaa koko maailma islamille. Siis ei näitä mitenkään sanoisinko vähäpätöisiä ajatuksia pyörittämään islamilaisen eskatologian ympärille, vaan yksinkertainen maailmanvalloitus tarkennettuna kaikkien maailman kansojen alistaminen islamille. Se tarkoittaa, että kaikkien pitää uskoa Korania, Allah ja Muhammedin, mutta kaikkien pitää tunnustaa islamin ylivertaisuus kaikkein parhaana uskontona ja ainoana Allahin hyväksymänä uskontona.
Siis näin ajattelee islamilainen lopun aikoja käsittelevä imaami. Minulla on kymmeniä islamin eskatologia käsitteleviä teoksia. Mä olen oikeastaan kirjoittanut ainoastaan yhden islamia käsittelevän teoksen, mutta esimerkiksi tämä sarja Enkeleiden maailma, joka nyt pyörii TV7 joka toinen tiistai, niin siinä nämä viimeiset jaksot jouluun saakka niin käsittelevät valtaosaltaan islamia. Kannattaa vilkaista, jos ei teillä ole muuta tekemistä, joka toinen tiistai kello 19. Islamin tavoite on valloittaa siis koko maailma. Tämän Mahdin apuna tulee olemaan profeetta Isa. Hän on Jeesus. Eli islam on ominut Jeesuksen Allahin profeetaksi. Ja yhdessä tämän Mahdin kanssa he lähtevät valloittamaan, alistamaan koko maailmaa kuuliaisiksi islamille. Ongelma on se, että tämä Mahdi, kun hän tulee, hän perustaa päämajansa ja valloituksensa lähtöpisteeksi Jerusalemiin. Toisin sanoen Jerusalem, jonka täytyy olla tuossa vaiheessa osa Filasteen nimistä valtiota. Ne ovat edellytyksiä, jotta tämä Mahdi voi saapua. Nyt te varmaan ymmärrätte, että miksi tuo Palestiinan perustaminen ja Jerusalemin kuuluminen islamille, se on heille elintärkeää. Koko heidän uskontorakennelmansa pohjautuu siihen, että alueella on valtio nimeltä Filasteen, Palestiina, virallinen valtio, jonka pääkaupunki on Jerusalem. Ja tuossa alueella nyt onnettomuudeksi sattuu olemaan valtio nimeltä Israel. Ja siellä on kaupunki nimeltä Jerusalem, johon maailman kaikkeuden luoja on asettanut oman pyhän nimensä asumaan ikuisesti. Olemme siis kahden uskonnon törmäyskurssilla. Jommankumman täytyy väistyä. Tällä hetkellä Israel pitää hallussaan tuota aluetta ja on erinomaisen kykenevä pitämään sitä myöskin hallussaan. Vuonna 1984 Knesset-parlamentti päätti, että Jerusalem on oleva Israelin valtion ikuinen ja jakamaton pääkaupunki. 2017 meidän itsenäisyyspäivänämme silloinen presidentti Trump ilmoitti, että hän tulee siirtämään Yhdysvaltojen suurlähetystön Tel Avivista Jerusalemiin ja toteuttaa samalla heidän kongressinsa säätämän lain vuodelta 1995, joka määrittelee Jerusalemin olevan Israelin valtion ikuinen jakamaton pääkaupunki. Hän toteutti sen vuonna 1718 siirtyi suurlähetystö Tel Avivista Jerusalemiin, vain suurlähettiläs ja hänen henkilökuntansa. Itse lähetystö on edelleenkin Tel Avivissa, mutta se sai palestiinalaishallinnon täysin takajaloilleen, että tämä kuuluu heille tämä kaupunki, että te voi siirtää sinne heidän pääkaupunkiinsa Israelin tätä suurlähetystöä. Ja nyt Yhdysvallat on sitoutunut tähän lakisääteisesti, että he tunnustavat Jerusalemin olevan Israelin valtion ikuinen jakamaton pääkaupunki. Toisin sanoen nyt kun YK:han tulee jälleen, tai YK:ssa tullaan ottamaan esille Palestiinan valtion tunnustaminen ja Jerusalem pääkaupunkina, Yhdysvallat ei voi millään sitä tunnustaa, heidän täytyy käyttää aina veto-oikeutta, koska se on heidän lakinsa. Ja tämä on sellainen oravan pyörä, miksi Palestiinan perustaminen sillä edellytyksellä, että Jerusalem olisi sen pääkaupunki, se on täysin mahdoton, jollei sitten tapahdu jotain aivan ratkaisevasti muuta. Tällä hetkellä tämä ratkaisevasti kaikkea muuta näyttää viittaavan siihen, mistä profeetta Sakaria kirjoitti luvussa 12, jakeessa 2 ja 3. Minä kokoan kaikki pakanakansat Jerusalemia vastaan.
Jerusalem on oleva väkikiveenä noille kansoille. Ja he tulevat repimään pahoin itsensä, kun he käyvät Jumalan kaupunkia vastaan. On hyvin helppo vetää tuohon minä kokoan kaikki kansat, pistää siihen yhtäläisyysmerkki YK, sillä tällä hetkellä noin 150 eri valtiota on jo tunnustanut tämän Palestiinan ilman rajoja, ilman valtiollisia tunnuksia, mutta kuitenkin tunnustaneet, että sellainen valtio on olemassa. Se ei ole vielä mennyt tietenkään tähän lopulliseen äänestykseen, mutta näyttää siltä, että syyskuun yleiskokouksessa muutama suuri valtio, Ranska etunenässä, Iso-Britannia, Kanada, Uusi-Seelanti ja Australia ovat myöskin lähtemässä siihen mukaan. Ja varmasti tuli polttaa myös meidän presidenttimme hänen alla, kun hän haluaisi kaikissa olosuhteissa liittyä nyt tuohon nimenomaiseen joukkoon, jotta Suomi seisoisi hänen mukaansa historian oikealla puolella. Jännä termi, tämä historian oikealla puolella, sitä välittömästi muutamat oppositiokansanedustajat lähtivät siteeraamaan. On kiva seistä historian oikealla puolella. Ja kirjoitin sitä kolumnilla, lähetin sen heille ja kysyin, minkä historian ja minkä puolella. Kukaan ei tunnu edes tietävän, mistä he puhuvat, kun he puhuvat, että he seisovat historian oikealla puolella. Ei ole olemassa palestiinalaista historiaa, valtiollista historiaa, jonka puolella voisi seistä. Tuntuu, että temmataan tuolta joku termi ja lanseerataan se sopivaksi ja käytetään poliittisena tällaisena argumenttina. Mikä minulla ja vaimoni viimeaikaisissa rukouksissa on ollut voimakkaasti esillä, että Jumala varjelisi meidän maatamme, kansaamme, meidän johtajiamme tällaisilta virheellisiltä, Raamatun vastaisilta, Jumalan vastaisilta päätöksiltä, koska odotettavissa on myös profeetta Joelin toteamus, että aikain lopulla minä, siis Herra kokoaa kaikki pakanakansat, siis kaikki ei-juutalaiset kansat, ja vie ne alas Joosafatin laaksoon. Ja käy siellä oikeutta niitä vastaan kansansa ja perintöosansa Israelin tähden. Siis Joosafatin laakso on, se on synonyymi Jumalan tuomiolle. Eli ne kansat, jotka lähtevät Israelia vastaan, ne joutuvat Jumalan tuomioistuimen eteen tuomittaviksi juuri siitä syystä. Se on tavattoman epätoivoinen paikka olla tuomiolla. Sillä ei ole valitusoikeutta. Se on korkein mahdollinen, lopullinen tuomion paikka, mitä ikinä on. Ja kansat tulevat todellakin liikkumaan kohti tuota tuomion tapahtumaa. Lohdutuksen sanaksi, vaikka nyt näin tulisi käymään ja mahdollisesti tuleekin, niin tämä ei koske seurakuntaa. Seurakunta on siinä vaiheessa, kun tuo tapahtuu Karitsan häissä, tuulissa ja pilvissä, että se koskee niitä maailman ihmisiä, jotka ovat täällä silloin toteuttamassa Jumalan vastaisia ajatuksia ja tahtoja. On erikoista, että miten muutamassa vuosikymmenessä meidän maamme hengellinen, sanoisinko suuntaviiva, on kääntynyt päälailleen, on kääntynyt, ennen mentiin suoraan, nyt mennään aivan vastakkaiseen suuntaan. Psalmi 83, joka kuvailee ryhmittymää, hyvin luemme sieltä erästä joukkoryhmittymää. Siinä on 10 tällaista heimoa, jotka sijoittuvat nykyiselle karttalehdeelle Isanin naapurivaltioiksi, eli Libanon, Syyria, Irak, Jordania, Egypti ja sitten Saudi-Arabia. Nämä Psalmin 83 kuvailemat kansat, ne sijoittuvat näiden valtioiden sisälle. Ja ne tulevat aikanaan pyrkimään toteuttamaan 3000 vuotta sitten annettua profetiaa, tulkaa, hävittäkäämme heidät olemasta kansa, niin että Israelin nimeä enää muisteta. Tämä on Davidin aikainen Aasafin psalmi.
äärimmäisen profetaalinen salmi, ja näitä samoja sanoja käytettiin vuonna 1948 toukokuussa, kun Israel itsenäistyi. Sen jälkeen niitä on käytetty 200 kertaa eri valtioiden toimesta aina yhtä tyhjin tuloksi. Ja tähän sotaan liittyvät ryhmittymät löytyvät todellakin näiden 5 Israelin lähinaapurivaltioiden sisällä. Siinä mainitaan myös jotain muuta, paljon yleisempää. Mainitaan näistä kansoista, jotka käyvät Jumalan suojattajia vastaan. Että niistä tulee samalla Jumalan vihollisia. Olla Jumalan vihollinen on äärimmäisen epätoivoinen asetelma ja asenne. Siellä siitä ei ole toivoakaan selvitä voittajana. Mutta kuitenkin tämä määritelmä, se koskee, vaikka onkin mainittu vain koskemaan noita määrättyjä kansoja ja kansanheimoja, koskee samalla koko maailmaa. Yleisesti ottaen kaikki, jotka asettuvat Israelia vastaan, asettuvat samalla Jumalan vihollisuuteen. Sillä joka tuohon kansaan koskee hänen silmäteränsä. On hyvä muistaa, että Jumala ei ole koskaan luopunut näistä peruuttamattomista määräyksistään, miten meidän ei-juutalaisten tulee suhtautua hänen kansansa. Ei meidän tarvitse hyväksyä kaikkea, mitä he tekevät. Kun te luette Raamattua Vanhan testamentin, te huomaatte, että ei Jumalakaan tykännyt heistä kaikissa heidän toiminnassaan ja olosuhteissaan. Siitä huolimatta hän on pidättänyt itsellään oikeuden kurittaa ja rankaista omaa kansansa. Niin kuin se hänelle sopii, ei niin kuin meille sopii. Meillä ei ole mitään oikeutta astua Jumalan omien päätelmien toimenpiteiden ylitse. Jesaja 40 mainitsee meille aivan toisenlaisen määritelmän, miten meidän tulee suhtautua Israelin kansaan silloin, kun se on vaikeuksissa. Lohduttakaa minun kansaani, sanoo Herra, teidän Jumalanne. Se on siis meille pakana kansoille annettu ohjeistus, kun tuo kansakunta on vaikeuksissa. Kun se on toiminut mahdollisesti Jumalan tahtoa vastaan, kun se on toiminut ainakin meidän tahtoamme ja ymmärrystämme vastaan. Meillä kristityillä ei ole oikeutta lähteä tuomitsemaan heitä niistä. Se Herra on itse tuomari, hän on varannut itselleen sen oikeuden. Meidän tehtävämme on lohduttaa tuota kansaa, ja paras lohdutus, mitä me voimme tuolle kansalle antaa, on pitää heille esillä evankeliumin sanomaa. Jeesuksen, Kristuksen pelastustyötä koko tuolle kansalle. Se on se meidän kaikkein paras viestimme, kaikkein paras uutisemme tuolle kansalle. Miten me suomalaiset sitten olemme onnistuneet tai epäonnistuneet tässä kansainvälisessä kentässä näyttämään väriämme Israelin suhteen? Pieni esimerkki, 10 vuotta vuodesta 2015 vuoteen 2024. Kaikkiaan Suomi oli osallistunut siis tuon 10 vuoden periodin aikana 140 kertaa YK-istuntoon, jossa oli käsitelty Israelia. 110 kertaa Suomi onnistui äänestämään juutalaisvaltiota vastaan. Miehekkäästi menimme sentään 30 kertaa puun taakse piiloon, emmekä äänestäneet ollenkaan. Mutta ei yhtäkään kertaa Suomi äänestänyt juutalaisvaltion puolesta. Kyllä taivaassa nämä asiat on huomioitu. Ei ne Jumalan arkistoissa jää mitenkään sinne rivien väliin mahdollisuuksiksi. Kyllä me olemme osoittaneet kantamme näissä kansainvälisissä kysymyksissä. On aika erikoista, että samaan aikaan, tuon saman 10 vuoden periodin aikana, kaikkia muuta 192 valtiota vastaan
äänestettiin ainoastaan 70 kertaa. Israel johtaa tätä tilastoa aivan loistavalla ylivoimaisella ykköspaikalla. 140 kertaa juutalaisvaltiota vastaan, 70 kertaa kaikkia muita maailman 192 muuta valtiota vastaan. Jo tämän pitäisi puhutella meitä, että jossakin on joku iso eka. Asenne, vamma. Ja se on meidän vihollisen, eli sielun vihollisen aikaansaannosta. Se pyrkii, mitä lähemmäksi tulee näiden lopun aikojen tapahtumajärjestysten eteneminen, se pyrkii kaikin mahdollisin tavoin ensinnäkin hyökkäämään jokaista uskovaa kristittyä vastaan, joka pitää Israelin puolta tai joka suhtautuu edes objektiivisesti näihin asioihin. Ja samalla se kokoaa kansakunnat Jerusalemia vastaan, niin kuin profeetta Sakaria ilmoitti. Tässä voi harmittaa kelloa. Ota kello pois. Minun piti kertoa teille vielä pikkuinen tällainen näköala tästä lopun aikojen suuresta kuvasta, miten se on kuitenkin nähtävissä, jos me tutkimme Raamattua huolellisesti. Nyt on nähtävissä selkeä ero. Yhdysvallat on irtautumassa Euroopasta. Tapahtuuko se Trumpin aikana sitten, tai hänellä on vielä 3,5 vuotta aikaa. Aika paljon ehtii varmaan tapahtua. Nyt Eurooppa on jäämässä tavallaan yksin. Nyt Euroopan täytyy ryhdistäytyä. Eurooppahan on valtava tällainen talousmahti, mutta sotilaallisesti se on lapsen kengissä. Ja nyt on aivan selvää, että Euroopan täytyy irtautua myös sotilaallisesti tällaiseksi omatoimiseksi ryhmäksi. Kirjoitin ensimmäisen kirjani vuonna 1998. Se oli nimeltään Peto-raportti Antikristuksesta. Tuolloin, siis 27 vuotta sitten, mainitsin, että Euroopan unionista täytyy tulla liittovaltio, jolla on oma presidentti, omat sotavoimansa, joka tulee muodostumaan aikanaan liittovaltiona täksi antikristillisen lopun aikojen kavalkaadin pesäpaikaksi. Sain jonkun verran kritiikkiä, että en tuossa arkavaltiolle mistään mitään. Tällä hetkellä Euroopan liittovaltiolla on oma presidentti. Se haluaa itselleen nyt omaa valtiota, omaa tällaista liittovaltiota ja omaa rahayksikkö se onkin jo. Ja myöskin sillä tulee olemaan omat sotavoimat. Ursula von der Leyen mainitsi edellisellä kaudellaan jo, että hänen tavoitteensa tulee olemaan Euroopan sotilaallinen yksikkö, itsenäinen ja riippumaton sotilaallinen yksikkö. Ja se on suuntaviiva, johon tällä hetkellä ollaan väistämättä menossa. Kukaan ei enää puhu siitä, tuleeko Euroopasta liittovaltio, vaan milloin se tapahtuu. Kaikki Euroopan valtiot ovat yksi toisensa jälkeen niin suurissa veloissa, että eivät ne pysty maksamaan valtionvelkansa pois. Meidän Suomen kohdalla, meidän budjettimme on 90 miljardia, valtion velka 183 miljardia. Kukaan yksityinen ei voisi tällä tavalla elää. Joka tahansa yksityinen perhe olisi konkurssissa alta aika yksilöinen. Mutta ei valtiot. Valtiot vain kasaavat kaikki nämä lopultakin yhteen yhdeksi suureksi eurobondiksi, jolloin sitten saamme sanoa myös hyvästä lopulliselle itsenäisyydelle. Mutta tämä suuntaviiva on aivan selkeä. Se on johdonmukainen ja se ajautuu siihen. Euroopasta tulee oma itsenäinen sotilaallinen liittovaltio ryhmittymässä. Venäjä liittoutuu sinne idän kuninkaiden joukkoon, niin kuin se kuuluukin. BRICS-ryhmittymät liittoutuvat etelän kuninkaaksi ja me muodostamme sen lännen kuninkaan ryhmän, mikä aikanaan tulee sitten käymään näitä antikristillisiä sotia. Siis raamatullinen suunta
on hyvin selvä, vaikka se tapahtuu pienissä askeleissa, yksi sieltä toinen täältä, mutta koko ajan tämä Jumalan suuri suunnitelma, se asettuu pala kohdaltaan paikoilleen. Vielä ei ole siellä huipulla, mutta suunta on täysin selvä. Miten Israel sitten liittyy tähän vielä mukaan? Täytyy ottaa vielä käsiteltäväksi 3. temppeli. Itse olen tutkinut temppelivuorta ja sen historiaa vuodesta 1973 lähtien. Jäin aikanaan siihen tavallaan koukkuun, en uskonnolliseen koukkuun, vaan siihen jännittävän mielenkiintoiseen historiaan, mitä tuo pitää sisällään, ja myöskin sen eskatologisen kokonaiskuvaan. Muutamia vuosikymmeniä sitten ajateltiin, että ei koskaan tulla rakentamaan sinne mitään temppeliä, se on täysin mahdotonta. Muslimit pitävät halussa koko aluetta ja juutalaiset eivät saa sen vertaa itsestään aikaan. Jos tänään, tai sanotaan huomenna, Israelin hallitus antaisi ortodoksi juutalaisille luvan, saatte rakentaa sinne temppelin ja uhrialttarin 2 kuukauden kuluttua. Siellä uurattaisiin vanhatestamentillisia uhritoimituksia. Aivan kuten profeetta Daniel ilmoitti 2500 vuotta sitten. 3. temppeli on kaikkea muuta vailla paitsi lupaa sen rakentamiseen. Uhrialttari on valmiina Negevissä. Se on koottu täsmälleen Mooseksen kirjan ohjeiden mukaan. Täällä sanotaan niin sitaateissa leekopalikoista. Se pystytään purkamaan ja kokoamaan 2 tunnissa, siirtämään paikalleen milloin tahansa. Sitä pyydettiin viime pääsiäisenä. Juutalaiset ortodoksit pyysivät lupaa saada pystyttää uhrialttari temppelivuorelle ja valmistaa siellä pääsiäislammas. Ei siis uhrata vielä, se on mahdotonta. Kaikki on mennyt sitä kohti, että juutalaiset tulevat aloittamaan vanhatestamenttilliset uhritoimituksen tavoitellen sillä Jumalan hyväksyntää, sitä hyväksyntää, joka aikanaan vanhan liiton aikana perustui uhritoimitukseen. Vielä muutamia vuosikymmeniä sitten tätä pidettiin mahdottomana. Se vain toteutuu sillä, vaikka me emme sitä, emme hyväksy sitä missään nimessä, se on Kristuksen sovitusten pilkkaamista, mutta 98% juutalaisista ei tänäänkään hyväksy Jeesusta Messiaa. Joten suuntaus on sikäli aivan raamatullinen. Se oli myös eräs syy, hyvin sellainen piilossa ollut syy. Mulla on enää muutamia minuutteja aikaa, että voidaan sen vielä tiivistää näitä asioita. Se oli myös yksi syy, miksi 70. hyökkäys tehtiin, siis 2 vuotta sitten. Sen nimi oli Al-Aqsa Flood, siis arabiasta englanniksi suomennettuna. Sen ajatus oli, että muslimit, islamilainen maailma on saanut selville, että juutalaiset aikovat tuoda alueelle tällaisen lehmän, ruskeanpunaisen lehmän ja uhrata sen ja häpäistä sillä islamilaista pyhyyttä, temppelivuoren pyhyyttä. Se, että siitä asiaa pidettiin näyttävästi esillä, on aivan totta, mutta he ovat myöskin tutkineet raamatullista eskatologiaa ja tietävät, että temppelin valmistaminen, uhrialttarin pystyttäminen ja uhraamisen aloittaminen edellyttävät tiettyjä rituaalitoimenpiteitä, jotka kaikki ovat tänäänkin valmiina odottamassa vain lupaa. Ystävät, me elämme jännittäviä aikoja, mutta nyt mä haluan teille vielä tiivistää, että ei mitään syytä painaa paniikkinappulaa. Sillä Jumala on luvannut pitää omistaan huolen. Hän on luvannut pitää omistaan huolen, varjella meidät niiltä tuomioilta, jotka hän on varannut maailman ihmisiä ja uskomattomia ihmisiä varten. Siis me emme ole täällä enää silloin, kun nämä alkavat tapahtua fyysisesti nämä tapahtumat, mutta jos me seuraamme aikaan merkkejä, niin emme voi olla vetämättä johtopäätöksiä, että suuntaus on selvä. Jumalan profetiat tulevat täyttymään yksi toisensa jälkeen, niin kuin ne on sanassa ilmoitettu. Ja mikä meidän kaikkein tärkein tehtävämme on vetää johtopäätöksiä näistä kaikista, on se, että meillä on vielä aikaa pitää siellä evankeliumin sanomaan.
Se on meidän kristittyjen kaikkein tärkein tehtävä. Mutta minulta kysytään usein, että olenko minä joku Israel fani. Mutta ei, kun mä olen Raamattu fani ja evankeliumin sanomaan, mulle kaikkein tärkein asia. Nämä Israel-asiat Jumala on vaan laskenut mun sydämelleni, jotta mä voisin pitää esillä näitä eräänä tällaisena aikain merkkejä osoittavina tapahtumina. Tähän samaan liittyy tietysti kysymys, tuleeko meidän sitten enää siunata Israelia, kun se toimii tuolla. Kun tätä seurasin yleisöosastossa pari päivää sitten, niin siellä eräs ex-pappi lyttäsi aivan täyteen, että me emme voi missään nimessä siunata Israelia, sillä eihän Jumalakaan tykkää tällaista toiminnasta. Meidän kristittyjen tulee osoittaa mitä suurinta halveksuntaa juutalaisvaltia kohtaan, jonka sotilaat tappavat järjestelmällisesti pieniä lapsia Gazassa, luki tämän papin kirjoituksessa. Se on siis kaikkein järkyttävintä musta maalaamista, mitä voi tehdä. Niin kuin mainitsin, tai luultavasti toivottavasti mainitsin, ei meidän tarvitse hyväksyä kaikkea Israelin tekoja poliittisesti eikä sotilaallisesti. He ovat taistelleet olemassaolostaan koko tuon itsenäisyytensä ajan. Ei ole koskaan ollut yhtään rauhan päivää toukokuun 15. päivän jälkeen vuonna 1948. Ei ainuttakaan. He joutuvat koko ajan olemaan selkä seinää vasten, kun heitä uhataan, heidän olemassaolon uhataan. He toimivat silmästä hampaasta tällaisen asetelman mukaan, jota myös islamilainen maailma toteuttaa. Jumala on itse pitävä huolen siitä, miten hän kansansa kurittaa. Se on hyvä meidän muistaa. Meille on annettu aivan toisenlainen tehtävä. Suhtautua tuon kansansa. Lohduttaa ja siunata. Emme me voi ajatella tämän siunaamisen olevan sellaista valikoivaa ja meidän omista näkemyksistämme johtuvaa siunaamista. Nyt he toimivat sillä tavoin, että maailma katsoo heitä kieroon. Emme me nyt heitä siunaa. Odotamme, kunnes he käyttäytyvät taas kunnollisesti ja sitten me voimme armollisesti alkaa heitä siunaamaan niin. Meillä on annettu selkeät ohjeet Raamatussa, miten meidän tulee toimia. Jumala pitää itse kansastaan puolella. Hän, joka Israelia vartioi, hän ei torku eikä luku. Ja se koskee myös meidän asennoitumistamme, miten Jumala katselee meitä, kristittyjä, jotka pidämme esille Raamatun sanomaa ja tietoutta Jumalasta. Kyllä meidän tulee siunata heitä. Ja kaikkein paras siunaaminen ja siunauksen osoittaminen on heille pitää esille pelastussanomaa heille, jotka eivät vielä sitä tunne. Eli evankeliumin Jeesuksesta on kaikkein paras siunauksen väline juutalaiselle kansakunnalle. Mun täytyy kysyä tästä lopettaa. Mulla on nyt aikaa 50 minuuttia ja mä olen sitä muutaman minuutin ylittänyt. Mutta ystävät, mä pyytäisin teitä nousemaan hetkeksi ylös kanssani ja yhtymään siunaamaan Israelia täällä Aaronin siunauksella. Siinä on tämä mielenkiintoinen sana kirkastaa. Sen hebrealainen alkuteksti määrittelee siinä olevan Shekinah, Jumalan kirkkaus ja kasvot, Jumalan pojan kasvot. Siis hebrealainen ajatus on tuossa, että sana kirkastaa ja Jumala kääntää kasvonsa merkitsee sitä, että Jeesuksen kautta vain juutalainenkin voi pelastua. Tämän Jumala kirjoitutti jo 3500 vuotta sitten Raamattuun. Ja siksi on hyvä ottaa tämä alkuperäinen ajatus muistoon. Ja sitten toinen ajatus, emme me siunaa, vaan tämä on meidän rukouksemme, että Jumala siunaisi kansansa ja avaisi Messiaan kasvot heille. Niin kuin se viimeinen jae, jota me emme lue. Ja näin he laskevat minun nimeni kansani ylle ja minä siunaan heitä. Me olemme korvanneet sen Isän ja Pojan ja Pyhän nimen. Ei se sellaisen ole väärin. Mutta yhdytään tähän, miten Raamattu on kehottanut. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
Kiitoksia ystävät, kun jaksoitte kuunnella. Jumala teitä runsaasti siunatkoon. Kiitos. Kyllähän olisi tietenkin kuunnellut jokaisesta sen 50 minuuttia jokaisesta ranskalaisesta viimasta. Mutta uskotaan, että tiistaina kello 19 sitten tutustutaan lisää ohjelmaan ja varmasti netistä kuuluu sitten, pistää Googleen nimen, niin vaikka ja mitä. Mutta hei, ensi tiistaina myös meillä rukoillaan seurakunnalla ja aiheena on siis terveeksi tuleminen. Eli jos sulla on sairautta tai kipua tai mieli on mustana tai muuta, niin tuu seurakunnalle, niin rukoillaan yhdessä, että päästään niistä vapaaksi. Ja ensi lauantaina meillä on naisten päivä. Ollaan Valmarinniemessä vähän rennommin. Siellä on myös sitten sauna lämpenee ja Pirjo Laattala on siellä sitten luonnolla äänessä. Naiset paikalle kello 16. Ja viikon päästä sunnuntaina ollaan sitten seurakunnalla ja Tuomas puhuu ja aiheena on Pyhä Henki. Joten tervetuloa näihin tilaisuuksiin. Tästä sitten otetaan vielä yksi laulu ja sen jälkeen me siirrytään tuohon ruokailuun ja ne, jotka on ilmoittautuneet ruokailulle, niin jääkää tänne tai otetaan semmoinen 5 minuuttia, niin voidaan käydä vaikka vessassa ja pesee kädet ja mitä kaikkea. Ja sitten tullaan yhteisesti aloittamaan ateriat tähän. Mutta lopetetaan tähän lauluun. Otetaan tähän loppuun Herran siunaus lauluna. Thank
kirkastakoon kasvussa, olkoon teille armo. Herran kääntäköön kasvosen